me tehdään tämmönen, totuus ja tehtävä. Turhaan mä tässä kiertelen sitä asiaa. Toi tuli nyt välään sillä, että meidän pitäisi vähän buildata tuota. No niin, mä buildaan sitä pikkasen uudestaan. Eli kun olet tottunut siihen, että yrittäjä ja menestyvä henkilö on tulisissa paikoissa, niin sen takia varmaan jokainen tämmöinen henkilö pystyy siihen samaistumaan ja myös mekin. Niin siitä syystä sitten meillä on tämmöinen ohjelman numero kuin totuus ja tehtävä. Otappa. Hyvä, kun en ollut valmis. Tehtävä. No, aika monta jaksoa tehty, että ei vieläkään onnistu. Onneksi tänään on maanantai. Joo, ja onneksi ne teema on kuitenkaan erehdys, niin tää on niinku tavallaan tahallaan mä näitä teen. Joka tapauksessa, niin, totuus ja tehtävä. Eli pointti on se, että pitää nauttia. Meillä on normaalisti aina tää Miksu herkkudippi, mutta nytten kun uusi kausi ja näin, niin me ajateltiin, että tehdään jotain muuta. Ehkä se tulee vielä uudestaan takaisin. Saarahan on toivonut useasti, että saataisiko me se Miksu herkkudippi takaisin tähän ohjelman numeroon. Ehkä me tehdään. Toteutetaan sun toive, jos niin haluat. Mutta meillä on nyt tää tämmönen niinku tämmöstä ruotsalaista herkkua. Tänne me on Heta Svensk Jävlar. Svensk Jävlar, elikkä ruotsalainen piru. Ja se on sellainen kevyesti tulinen pikkasen, mutta siis tää on lakua. Ihan mukavaa. Niin, siitä voi ottaa jakoon. Tää on ihan tämmönen sentin palanen, niin ota siitä ja anna Saarallekin just, kun se himoitsee sieltä niin kovasti. Ui. Eli pointti on se, että me otetaan tosta toi karkki suuhun. Karkkihan on aina hyvää. Ja sitten kerrot jonkun semmosen jutun elämästä, missä olet ollut tulisissa paikoissa. Sen ei pakko liittyä työhön, saa liittyä ihan minkä vaan. Mutta semmonen, missä tuntuu, että voi helvetti. Olikohan tää virhe? Niin sitten saa. Niin, otetaan vaikka siitä tästä suoraan. Joo, venä. Ottaa vähän happea. Mä mietin vielä, minkä mä sanon, koska Se ehkä se ajatus tulee paremmin, kun ottaa tän lakupalan suuhun. Anna aika. Onpa hyvä. Tässä on mansikka muuten mä puhun samalla, kun se on mun suussa. Joo. Mulla tuli tosta äsken venä mieleen. Tiedättekö se meemi, missä se äijä on siinä bentsihypyn siinä tuolissa. Ja sitten se, ne meinaa niinku tiputtaa sen. Ja sitten se on niinku, että wait a minute. Ja sitten se yrittää vaan niinku puhua sillä, että ei laskisi sitä. Sitten mulla tuli tosta mieleen. Se on niinku, venä. Kuinka pitkään pystyy pelaamaan aikaa. Niin. Joo, vitsi mä mietin, että mikä mä sanoisin, mikä olisi kiinnostavaa, mikä ei ole semmonen kuin... Tää on mä tykkään tästä ajatuksesta, että Tulisilla Hill, koska sitähän olen joka toinen päivä pienessä mittakaavassa. On koko ajan jotain uutta ja sellaista, mitä ei ole aikaisemmin tehnyt, mutta mikä olisi semmonen kiinnostava, yllättävä tässä... Amel Gailin elämässä. Mikä olisi sopivan Ota se lakku suuhun, niin se tulee sitten sieltä, joo. Se muistuttaa sit siitä. Söikö sä jo? Joo, mä söin jo, kyllä. Joo. Mä laitan nyt myös punaista valoa sen takia, että tulee enemmän sitä polton tunnetta. Siis voi hyvänen aika. No niinpä. Jos haluat kokonaisia, niin täällä on ihan kokonaisiakin. Otin vaan pienen tämmöisen sentin, mutta tää on tämmöisiä peukalonkokoisia lakuja. No joo. Eikö se ole ihan pirteä? Aivan todella yllättävä. No mä kerron hyvin lyhyen version. Mä oon ollut auto-onnettomuudessa, jonka toisena osapuolena on ollut Venäjän mafia. Oho! Okei, tää kiinnostaa kyllä. Mä oon ollut kyllä lapsi silloin, että mä en ollut itse ajajana, mutta eikä ollut mikään vakava onnettomuus. Mutta auto osui meidän auton kylkeen ja se oli tulinen paikka. Joo, ja pysäyttiin tietysti seuraan tien sivuun, että okei, mikä juttu ja mikä homma ja mikä tää toinen auto ja nyt ruvetaan fiksaa. Ja sieltä tuli semmoista kundia, semmoinen näköisiä kundeja sieltä toisesta autosta tulos ja semmoinen varustus, että todettiin, että ei tässä mitään osumaa ollut ja jatketaan matkaa. Okei. Siis oikeesti. Tää nahketakki ukkoa sen. Oliko sillä että aseet vilkkuja? No, et ei ollut kyllä epäselvää, että mikä homma. Import-export-miehiä. Sitten jatkettiin matkaa. Toi on aika hurja tilanne. Sä oot juonut viinaa. Tuliko mafiasta mieleen vai? Tuli mieleen se sun kanssa, että teillä on molemmilla tommosia mafiakytköksiä. Mikä mafia mulla on ollut? Siis sä oot jonkun agentin kanssa kiskonut. Niin se oli kiinalainen kaksosagentti, joo. Se on totta, joo. Mä olin
mä en varmaan kertonut koskaan podcastissa sitä asiaa, mutta no, jos mä kerron nopeasti, se on tämmöinen pikku tulinen paikka. Annetaan Amelille mahdollisuus toipua tuosta Joo, tulisuudesta. vähän niinku voit ottaa sinne hyperventiloida. Mutta jos haluat kokonaisen karkin, niin saat ottaa myös kokonaisenkin. Nyt saat vaan ihan pienen pala maistia. Kiitos. Me ei saada mitään rahaa tästä sponssaamisesta, mutta yksi Valtteri toi meille tuliaisena, niin oli kiva. Mutta joo, siis me oltiin Kiinassa, Nanjingissa, meillä oli tämmönen, mutta mullakin toi karkki tuolta puskeen tuohon korkkaan, niin joo, niin jo. Niin, me oltiin tämmöisessä delegaatiossa, meitä tuli suomalaisia, ruotsalaisia, norjalaisia, sitä kuustellaan ihan vitsiltä, koska aloittaa tollain, mutta meitä oikeasti oli niinku pohjoismaalaiset tyypit siellä, ja me oltiin avaamassa Nanjingin 2 pilvenpiirtäjää, tosi upea mesta, tosi makea se reissu. Ja sitten meillä oli tämmöinen niinku iltagaala se viikon viimeisenä iltana sitten siellä, niin ennen kuin piti lähteä sitten Shanghaiin takaisin ja mä olin sitten ystävystynyt sitten siellä semmoisen kiinalaisen sen vetistä, se oli tavallaan kakkosmies siinä sirkuksessa ja tosi mukava ukko, ja sitten mä tutustuin sen poikinkin sitten siinä, että sillä oli 2 semmoista mua vähän nuorempaa poikaa sitten siinä mukana, ja juotiin kunnolla. Ihan sanon, että juotiin ihan oikein kunnolla. Kampaita vedettiin. Ja hauska ilta ja näin. Ja sitten menee ehkä suurin piirtein vuosi tai 2, kun mä näen, olikohan se Hufvudstadsbladenissa, oli uutinen siitä, että tää jätkä oli jäänyt kiinni. Se oli niinku Tukholmassa niinku käräjäoikeudessa. Niin, oli jäänyt kiinni jotain vastavakoilukamaa. Sitten silloin oli useampi passi. Se oli kidnappannut yhden britannialaisen kiinalaisen, ja ne oli uhailu sitä, että niinku sen faija katoaa, ja silloin sitten Ruotsin suurlähettiläs erosi siitä hommasta, niinku omasta duudistansa sumut, kun se oli ollut mukana siinä hommassa. Sitten mä olin, että ei helvetti, Kevin on tuossa, joo. Mä oon tuon kaverin kanssa istunut iltaa koko viikon verran, ja vedettiin isot malit. Se oli että joo, sitten tajusin samaan aikaan, että vitsi, tästä tulee muuten hyvä tarina, koska nyt mä voin sanoa, että mä olen viettänyt erittäin kostean illan kiinalaisen kaksosaketin kanssa. Hurja tarina. Ja nyt kun on agenttielämästä taas annettu pieni toipumisaika tuosta tulisesta, päästään yrittäjyysteemaan jatkaa vielä.